Talvitie. Huikea laukaus. Kartinen pallo haltuun, sitten Talvitie. Talvitie laukoo ja 7-1. Talvitiellä ja sieltä lähtee Talvitien pommi. Bisner rajaa pystyyn, Santeri Lindfors odottaa. Talvitie tulee itse ja täräyttää! Ilari on hiljainen puurtaja ja erittäin hyvä fyysiskunnossa oleva ja aivan järjettömän laukauksen omaava loistava pakki. Sanotaan, että jos kaikki säväpelaajat olisivat tuossa kunnossa, niin ei olisi mitään hätää näin kuin kansainvälisissä peleissä. Illihan on sellainen, mitä mä sanon, se kohtalaisen isokokoinen per salibändin pelaaja. Kovaluinen puolustaja ja hirveä laukaus. Tähän mennessä ollaan voitettu SM-pronssi ja hopea, niin kyllä se kultainen mitali on nyt tavoitteena. Työnteko, sitä se vaatii ja parempaa puolustuspelaamista verrattuna edelliseen kauteen. Toinen mun isoista tavoitteista, että kyllä se on tavoitteena päästä kisan miehistöön ja voittaa maailmanmestaruus. Treeneissä tulee aina vedeltyä ja se on siinä, että ei ole mitään sen kummempaa salaisuutta. No parannettava aina löytyy, että kyllä se tarkkuus saisi olla parempi. Kyllä se vielä voisi mennä vähän kovempaa. No se on sellainen NATO-ohjus, että hirveä kierre lähtee älyttömän niin kuin kovaa. Ja välillä vaikeuksia löytää kunnon vehkeitä, että ei meinaa mailat ja lavat kestää se alla. En ole hetkeen testannut paljon nouseen, mutta sanotaanko nyt varovasti 130-140. Kova syöminen ja puntilla käyminen.